oikeasti kuvata teille tämmönen video meidän tämmöisestä joulutallipäivästä vähän niinku. Ja tänään kello on nyt siis tosiaan jotain 4, mutta täällä on jo aika pimeätä muuten. Ja no sitten teille tulee vieraita. Ja me aletaan nyt vähän järkkäämään. Hei tytös! Voisinko mä mennä laittamaan näitä ponia vähän tähän, niinku, että niitä vois niinku harjailla siinä ja silleen kaikkea, kun mä toin jo niinku nipsun tohon. Joo, kai sä voit. Okei, no hyvä. Oikeesti. Toi on ihan hauskan näköistä. Mun pitää nyt mennä harjoittelemaan tuokaan. Mikä vitsi rosket toskin mihin piti kompastua. Hei, onks kaikki hyvin? No on. No niin, tuuppa sille. No niin, sitten on kaikki järjestelyt tehty. Joten varmaan kohta ne alkaa tulla porukkaa. Ja nyt mä nopea tässä vähän esittelen teille. Tai siis, mä reiskaisin teille, koska hän kuvaa tuolla takana. Juu, näitä periaatteita. Juu, moi. Saattakaa tunnistaa mut täältä. Juu, mutta hän esittelee teitä. Elikäs, siis tossa on niinku Siiri. Ja sit se niinku koht vie ton pikkusen punliskan tuonne kentälle talutusratsastukseen. Samoin tossa talutusratsastusta. Sitten tässä näin on tämmönen glitteripiste, että sitä voi laittaa nipsun tai tohon metsän peikkoon. Ja no sitten tuolla kahviossa. Tai siis ei kahviossa, vaan mikä se on? Niin siis satulahuoneessa. Niin siellä on sit vielä kakku. Ja sit vielä tuolla leirikämpässä. Tuolla on myös tarinatuokio. Niin, ja Reisko unohti vielä sanoa, että tosiaan Siiri ja Mirella niin esittää tässä yhden esteradan sitten. Vieraat oikein tulee oikeesti milloin? Mä en jaksa odottaa, mä kohta nukahdaan tähän. Kyllä ne varmasti kohta tulee. Minä vielä tarkistan, että olihan se varmasti nytten tähän aikaan. Mä käyn hakemaan mun puhelimen. Mitä se on? Otkaapas hetki. Ei voi olla todellista. Mä katoin, että ne juhlat ois ollut tänään. Huomenna. Oh my god. Niinku oikeesti. Anteeksi, mitä sä sanoit? Nyt kaikille tiedoksi, että ne juhlat on peruttu tältä päivältä. Ne on vasta huomenna. Oh my god. Okei. No ihan sama. Hei tytöt, mulla olisi teille loistava ajatus. Tehän voisitte, jotkut, jos haluatte ja saatte, niin voisitte jäädä tänne yöksi. Koska ne on huomenna, mä katsoin just, ne on huomenna aamulla aika aikaisin. Ne on alkaa 10 ja loppuu sitten joskus, milloin me lopetetaan ne. Niin jos haluatte jäädä tänne yöksi, niin te voitte tehdä niin ihan mitä vaan, paitsi että saa ratsastaa. Tai no, se on tämmönen ihan perus, mutta älkää hypätkö. Ja jos haluatte, niin joo. No mä voisin jäädä. Sama, koska emme jaksa mennä kotiin. Samoin. No kai sit vissiin mäkin. No mutta menkää vaan hakee teidän kamat kodeista. Mä en osaa enää puhua, vau. Jännittääks teit yhtään tää yö?
No ei ainakaan mua. Oh my god, mä oon tehdä sikana. Mä en ole ikinä ollut yötä tallilla. No mä oon aika montakin kertaa. Ei mitään hätää oikeasti. Apua oikeesti, mä jännittää. Entä jos mä pissaan housuun? Hei Inka, ei oikeesti mitään hätää. Muuten mä toin kotoa karkkia. Ne on niinku tossa. Sitten siitä voisit ottaa niitä. Okei. Mut monella teillä se mete nukkuu. Näette sitä ton? Mitä ihmettä? Apua. Mä jännittää. Okei. Se oli varmaan vaihtaa. Hei, voidaan laittaa valot pois, koska Maija väsyttää. Joo, laitetaan vaan. Miten noi saa muitestaan? Ei mitään hätää. Täällä on... En mä tiedä. Täällä on varmaan vaan sähköt jotenkin huonosti. Mutta ainakin hyvä, kun ne sammuu. Hetken kuluttua. Kuuliks joku tän? Onks jo aamu? Kuka se oli? Apua. Toi ovi on lukossa. Mä en osaa avata sitä. Siiri! No mitä nyt? Kuulit sä tuota koputusta? No en kuulu. Sä varmaan kuulit omias. En muuten varmasti kuulu. Jos sä epäilet mua, niin sit sun epäilykset menee ihan väärään tyyppiin. Mä laitan valot päälle. Noin. Hei, mitä täällä tapahtuu? Tuolla, kun mä kuulin koputuksen. Anna, kun mä menen katsomaan. Eihän täällä ole mitään. Ehkä mä vaan näin omiani. Kaverit, ei täällä ole mitään.